Huomenta, rakas. Huomenta, rakas. Voi ei, sinä tipuit. Rakas, minulla alkaa työt. Minun täytyy lähteä. Voi ei, rakas. Annan sinulle lähtösuukon vielä. No niin, nyt minun täytyy mennä. Hei hei, rakas. Hei hei. Kop, kop, kop. Kuka se siellä on? Saana. Timo. Tää auto on täällä taustalla. Mulla on nyt ikävä sua, rakas. Mitä? Et sinä voi, minä olen Pekan kanssa. Voidaanko me silti? Ehkä me voidaan vähän, koska mullakin on ollut sua niin jäättävä ikävä. Eikö tää pitäisi olla homo? Minä on sänkyyn. Voi ei, minä unohdin puhelimeni kotiin. Missä se on? Mitä? Timo! Rakas, tää ei ole sitä, mitä tää näyttää. No miltä pitäkää sitten on? Älä tragee siinä, me vaan pidettiin vähän hauskaa. Vittu Timo, sä sanoit, että sä oot homo! Niin mä oonkin, mutta nyt tuli joku häirähdys, kun mä luulin, että toi emäntä tossa on mies. Mut sit mä katsoin sen housuihin, niin siellä olikin pillu. Oikeesti, mä oon niin pittynyt suhun! Saatana muutku, mä tapaan sut! Älä tee sitä, rakas! Mun on pakko. Amma hiljaa! Haistakaa paska! Kiitos kun katsoit videon.